Tämä on mini-podcast-sarja, jossa tutustutaan huikeaan uuteen Zeniitti-matkailualueeseen Kempeleessä ihan Oulun lähellä. Minä olen Vilma Honkonen, markkinoinnin ammattilainen ja toinen tämän podcastin juontajista. Ja minä olen Eija Honkonen, matkailualan kokenut konkari. Tässä mini-podcast-sarjassa me tutustumme ainutlaatuiseen matkailualueeseen nimeltä Zeniitti, paikkaan, jossa luonto, liikunta ja elämykset kohtaavat. Me jutellaan Kempeleen kunnan avainhenkilöiden kanssa ja kuullaan, miten tämä alue rakentuu ja mitä kaikkea sinne on tulossa. Tervetuloa tutustumaan Zeniittiin. Tänään studiossa on Kempeleen kunnanjohtaja Tuomas Lohi. Tervetuloa mukaan, Tuomas. Kiitos. Aloitetaan yksinkertaisesti. Saat kertoa, että mitä Zeniitti oikein on? Te kuvasittekin sitä tuossa aika hyvin alussa. Meillä on Kempeleeseen rakentumassa tämmöinen kansainvälisesti ja paikallisestikin merkittävä vapaa-ajan ja virkistyksen ja matkailun alue, joka tulee palvelemaan sit laajasti suomalaisia ja matkailijoita ja kansainvälistäkin väkeä tulevaisuudessa monestakin eri näkökulmasta. Ja miksi juuri Kempeleeseen? No tällä paikalla on semmoinen historia, että meillä on Kempeleessä ollut tämmöinen suuri louhosalue ihan Kempeleen ydinkeskustan lähellä meidän Nelostien varressa. Ja tämä louhostoiminta on loppunut tällä alueella tässä 2018 vuoteen mennessä. Ja me toki oltiin tietoisia, että siinä louhostoiminta loppuu ja ollaan pitkään jo mietitty sitä, että mitä tuolle alueelle tehdään. Se on huippupaikalla, siihen on erinomaiset liikenneyhteydet ja se on laaja alue. Ja hyödyntämättä sitä ei tietenkään voitu jättää, vaan jotakin tulevaisuuden näkymää sille alueelle piti tehdä. Ja vuosikymmenten varrella siinä on sukeutunut ajatus siitä, että voisiko se olla tämmöinen lähivirkistysalue. Ja kun sitä sitten lähdettiin masterplan-työn kautta suunnittelemaan, niin siitä sukeutui sitten tämmöinen suuri matkailun vapaa-ajan alue, joka on kaiken kaikkiaan lähes 200 hehtaaria pinta-alaltaan. Varsinainen ydintoimintojen alue on ehkä noin 100 hehtaaria, jossa siis sydämenä tietysti on tämä suuri louhosmonttu, joka täyttyy pohjavedellä, että sieltä on aikaisemmin pumpattu tämä vesi pois. Ja nyt siihen monttuun sitten tämmöinen aurinkojärvi, sellainen 10 hehtaarin kokoinen järvi, joka on noin 8-10 metriä syvä ja siis täyttyy pohjavedellä. Mulla oli jotenkin semmoinen käsitys, että se on tavallaan tehty sinne keinotekoisesti, mutta se on pohjavettä. Tavallaan se on keinotekoinen, mutta kyllä se ihan hyötykäytössä on ollut. Eli tämä louhosalue, sieltä on louhittu kiviaineista 80-luvulta lähtien. Ensin maansiirtoyhtiö Jaaran toimesta ja sitten viimeiset 10 vuotta meni Destian toimesta. Ja tätä louhosta on käytetty muun muassa ton Nelostien rakentamisen perusteisiin, motarin, joka menee Kempeleen läpi. Ja ylipäätään alueen kaikkiin tiepohjiin sitä on hyödynnetty. Mutta toki meidän väestökasvu on ollut kunnassa kovaa ja meidän asutus on tullut aika lähelle sitä louhosaluetta, niin se louhostoiminta ei siinä pystynyt enää jatkamaan ja se oli selvää, että se jossain kohtaa joutuu lopettamaan. Että asutuksen keskellä tämmöisten räjäytystöiden tekeminen ei ole kauhean suotavaa. Ja Kempelehän on kuntana sijaitsee tämmöisen pohjavesipatjan päällä. Et meillähän on Suomen edullisin vesi, mutta meillä on myös Suomen paras vesi. Se on pohjavettä ja sitä on loputtomasti. Ja se on hyvin lähellä myöskin maanpintaa. Ja nyt sitä on pumpattu siitä syvästä montusta pois ja nyt sitten me ollaan valmisteltu se monttu ja nyt on päästetty nouseen vesi. Et siellä taitaa tällä hetkellä olla 4-5 metriä jo vettä. Me ollaan päästetty sinne nouseen vesiin noin vajaa 2 vuotta nyt. Että aika nopeasti täyttyy, vaikka se on niin valtava monttu. Se on tosi kiinnostava, koska se on kuitenkin on niin kuin sen alueen sydän ja semmoinen niin kuin kohokohta tai semmoinen uusi jotenkin alueelle saapuvalle varmasti aika kiva yllätys. Hei, minkälainen ja kuinka pitkä prosessi tämä on ollut kunnan päätöksenteossa päätyä tämmöiseen valtavaan hankkeeseen? No me ollaan tätä Zeniitin aluetta ehkä noin 20 vuotta niin kuin mietitty. Enemmän tietysti isommasta visiosta silloin vähän tuonempana ja nyt sitten
taidettiin noin 2014 tehdä ensimmäinen masterplan-työ, jossa ihan konsulttien kanssa mietittiin sen alueen tulevaa käyttöä. Ja se liittyy osittain myös siihen louhostoiminnan lopettamiseen, koska osana sitä louhostoiminnan sopimusta on ollut se, että se maisemoidaan se alue. Ja sitten mietittiin, että miten me maisemoitaisiin ja miten yhtiö maisemoi sitä niin, että siitä ei tehdä turhaa työtä, vaan maisemoidaan suoraan siihen uutta käyttötarkoitusta varten. Mutta kaava tähän alueeseen valmistui 2022 ja 22 vuoden aikana noin. Ja silloin periaatteessa asemakaavalla määriteltiin, mitä toimintoja sinne tulee ja mille puolelle sitä aluetta. Ja se on ollut iso ponnistus ja me ollaan siinä erittäin laajasti osallistettu siihen niin investoreita kuin kuntalaisia kuin eri sidosryhmiä, koska paitsi että tässä on tämä syvä monttu, niin siinä on myöskin laajat alueet sijoittaa erilaisia toimintoja. Me on pyritty löytämään sen järven ympärille toimintoja, jotka tuo sille alueelle monipuolisuutta, huomioisi, että me saataisiin siitä alueesta tulevaisuudessa ympärivuotinen. Ja sitten pyritään palvelemaan mahdollisimman monenlaisia intressiryhmiä siinä. Ja siksi sillä alueella siinä on yritysalueita, sitten siinä on asumisen alueita, siinä on mökkialueita, siinä on urheilualueita, sitten siinä on tapahtuma-alueita, karavaanialueet. Ja näillä kaikilla kombinaatioilla me pyritään tuomaan siihen ympärivuotista volyymia ja sitä kautta myöskin luomaan liiketaloudellisesti järkeviä volyymeja niin, että meillä mahdollisimman monet yrittäjät pystyvät siellä myöskin toimimaan ja saavat sieltä sitten bisnestä aikaiseksi. No entä tämä nimi Zeniitti? Mua ainakin kiinnostaa, että mistä se on peräisin. Onko sillä joku tarina? On sillä tavalla tarina, että tämä aluehan tunnetaan, lähtökohtaisesti se on Linnakallion aluetta. Ja kun tätä aluetta sitten ruvettiin suunnittelemaan ja alkoi hahmottumaan siihen se näkymä, että siitä tulee tämmöinen vapaa-ajan keskittymä ja matkailukohde, niin huomattiin, että tämä Linnakallio on jo käytössä tässä lähialueella muualla. Ja päätettiin sitten tehdä nimikilpailu. Ja me saatiin valtavasti nimiehdotuksia, ihan tämmöinen avoin ehdotuskilpailu, taisi tulla yli 300 nimiehdotusta ja siellä tietysti nimiä oli alueelle vaikka minkälaisia. Mutta yllättäen Kempeleessä sitten myös Z-alkuiset nimet olivat yllättävän. Olit Slätäkköä ja Tsepeliä ja vaikka minkälaista. Mutta sieltä ihan selkeästi sitten yhtenä nimivaihtoehtona tuli tämä Zeniitti esille. Ja Zeniittihän tarkoittaa tähtitieteessä tämmöistä kohtisuoraa katsojan yläpuolella olevaa pistettä. Ja päivän tasajalla aurinko paistaa tästä korkeammasta kohdasta ja se henkii nyt sitä valoa ja lämpöä ja aurinkoa ja se passaa oikeastaan aika hyvin tuohon. Ja sitten tämä Aurinkojärvi Zeniitin alueella on vähän niin kuin se sydän. Ja kun tulevaisuudessa matkailijat ja paikallisetkin asukkaat sinne tulee viettää aikaa, niin siellä on hyvä olla ja siellä on lämmintä ja rauhallista. Kyllä. Mulle ainakin se nimi kuulostaa semmoiselta, että tuo paikka olisi aina ollutkin jo Kempeleessä, että sopii kyllä tosi hyvin. Kyllä. Hei, minkälainen tämä alueen rakentaminen, niin se on tosiaan, kun se on valtava iso hanke, niin minkälaisia merkityksiä sä näet siitä niin kuin Kempeleen kunnalle itsessään, mutta sitten myös niin kuin laajemmin tähän Oulu-alueelle, kenties Pohjois-Suomeen jopa? Joo, kyllähän tietysti kunta käyttää siihen tällä hetkellä aika paljon panoksia. Nyt se hanke on tässä ensimmäisten vuosien aikana, niin se vaatii infrarakentamista paljon ja nyt kunnan rooli on siinä merkittävä. Ja eihän me toki niitä panoksia käytetään miljoonia siihen huvikseen, vaan kyllähän meillä on isot odotusarvot tälle alueelle. Kunnan kannalta ja meidän lähialueen asukkaiden kannaltahan kyse on tietenkin siitä, että me halutaan tuoda kuntaan toimintoja, että meillä on vain nukkumaan lähi, vaan meillä on veto- ja pitovoimaa kunnassa. Ja kun ihmiset meillä asuvat, niin heillä on siinä lähialueella monipuolinen virkistys, vapaa-ajan alue, jota he voivat päivittäin käyttää ja oleskella ja käyskennellä. Ihan tämmöistä asuinviihtyvyyden lisäämistä ensinnäkin haetaan tällä alueella. Sen lisäksi tietenkin saadaan hyötykäytettyä tämmöinen merkittävä alue, se on tietenkin sinänsä jo tärkeä. Toiseksi niin totta kai me haetaan tällä myös taloudellista vaikuttavuutta, että me odotetaan tuolle alueelle 200-300 miljoonan euron yksityisiä investointeja ajan mittaan. Ja sehän tulee olemaan todella merkittävä asia myös kunnan talouden kannalta, kun alueelle tulee investointeja, sieltä tulee myöskin sitten verotuloja, sinne syntyy työpaikkoja ja
tätä taloudellista puolta sitä ei voi väheksyä millään tavalla. Ja tietenkin kun me nyt siihen paljon panostetaan ja sijoitetaan, niin me odotetaan myöskin tuottoja jossain vaiheessa. Mutta nämä on tietysti pitkiä kehityskaaria. Ja kyllähän me tuolla alueella myös tavoitellaan sitä, että Kempeleen tunnettuus kasvaa, mielikuva Kempeleestä vahvistuu dynaamisena kuntana ja tämmöisenä monipuolisena asuinalueena. Ja me uskotaan, että tämä henkii myös Oulun seudulle samaa ajattelua, että Oulun seudulle syntyy uusi kansallisesti merkittävä matkailualue ja kohde. Ja on jälleen yksi syy Kempeleen ja Oulun läpiajavalla liikenteellä pysähtyä tällä seudulla, viipyä täällä, tuoda matkailutuloja yrittäjille, ravintolanpitäjille, hotellinpitäjille, majoitustuloja. Että kyllä tällä ehdottomasti odotetaan olevan myöskin aluetaloudellisia vaikutuksia. Ja ylipäätään vahvistaa tätä Oulun seudun vetovoimaa. Että kyllä meillä on isot odotukset tälle alueelle, me uskotaan kyllä siihen. Ja tämä olosuhde on aika ainutlaatuinen, että tällaisia sisäjärviä ei Suomessa ihan hirveästi ole. Tälleen matkailualan konkarina tosiaan, niin se kuulostaa tosi kiinnostavalta tuo, kun aiheeseen on perehtynyt, niin se kyllä tuo aikamoisen lisän koko tälle meidän alueelle. Kyllä, ja viime vuosina on paljon puhuttu Oulun seudun vetovoimasta esimerkiksi, että miten sitä saadaan vahvistettua, niin siinä jokaisella kunnalla on tärkeä rooli siinä mielessä, että me löydetään tällaisia omia erikoisia kohteita tai erityisiä vahvuuksia, ja kun me saadaan kaikki niitä kehitettyä eteenpäin, niin me yhdessä muodostetaan sitten se vahva Oulu tai Oulun seutu, ja se on kaikkien meidän hyödyksi. Kyllä. Onko teillä jotain käsitystä siitä, että minkälaisia kävijämääriä sinne odotetaan, tai mikä on se pääkohderyhmä? No on meillä. Haluatko kertoa niistä? No tällaisten kävijämäärien suhteenhan tietysti se on niin haastavaa se arvioiminen, koska tuollainen alue rakentuu vaiheittain. Mutta kyllä se sitten, kun se on täydessä käynnissä, niin kyllä me puhutaan varmasti niin sadoista tuhansista vuosikävijöistä. Ja se on tällä alueella jo ihan merkittävä volyymi. Kyllä. Ja kohderyhmänä on matkailijat ympäri Suomen. Niin kuin mä kerroin, niin toi alue mahdollistaa, se on sekä lähimatkailukohde että se voi olla kaukomatkailukohde. Ja mä uskon, että se on myös kansallisesti kiinnostavaa, koska me pyritään kuitenkin tuo alue rakentaa niin, että me säilytetään siellä puhdasta suomalaista luontoa mahdollisimman paljon. Ja ollaan kaikki suunnitelmat tehty myöskin vahvasti erilaiset luontoarvot edellä. Ja me tarjotaan tavallaan aika suomalainen kompakti paketti ja matkailukohde myöskin ulkomaalaisille. Ja esimerkiksi talvimaisemassa, niin se on huikea se näkyy, koska se monttu on iso, syvää, siellä on hienot kallioseinämät. Sinne tulee lumi ja majoitukseen lumen ja jään kombinaationa, ja se on yllättävän in-asiaa tällä hetkellä ulkomaalaisille. Kyllä. Zenittiä on kuvattu sillä tavalla, että se on erittäin helppo saavuttaa hyvien liikenneyhteyksiensä ja sijaintinsa takia. Niin mitä se tarkoittaa käytännössä matkailijalle? No sinne pääsee käytännössä kaikilla ajateltavissa olevilla kulkuvälineillä. Että tietenkin tärkeä juttu tässä nyt se, että Zenitti sijaitsee tämän nelostien varrella. Siihen on suorat ramppiyhteydet olemassa. Ja kuitenkin tuosta 30 000 ajoneuvoa vuorokauden aikana tälläkin hetkellä jo läpi tässä Kempeleen läpi Motaria pitkin. Meillä on juna-asema ihan lähellä. Sen lisäksihän tuolle alueelle menee tietenkin julkisen liikenteen yhteydet, bussit menevät läheltä. Sinne menee kevyen liikenteen väylät joka suunnasta. Oulun ja Kempeleen baanat tullaan yhdistämään myöskin tuon alueen osalta, eli pääpyörätieverkko tulee menemään tuon alueen läpi. Sinne pääsee suksilla ja kävelemällä. Sieltä lähtee maastopyörä ynnä muut reitistöt. Ja talvella siitä lähtee myöskin moottorikelkkareitistöt, jota kautta ajetaan koko tämän maakunnan reitistöille. Että siitä se ei jääkin, etteikö sinne pääsisi. Että me toivotaan, että sieltä sitä ei haluta pois. Sekin on mahdollista. No tuo on kyllä niin hyvä plääni ja ehdottomasti kiva. Entä tulevaisuudessa, onko vielä jotakin uutta mahdollista, miten Zenitistä tulisi vielä entistä helpommin saavutettava? No ei varmaan niin kulkumuotoja kauheasti pystytään lisäämään. Veneellä sinne ei tule reittiä olemaan, mutta me nyt tietenkin siis parhaillaan rakennetaan näitä sisäreittiyhteyksiä, että näitä kevyeliikenteen verkostoja parhaillaan. Ja mutta tietenkin, että jos ideoita tulee, että miten sitä voitaisiin vielä parantaa, niin kaikki otetaan vastaan. Mutta mä luulen, että enemmän se on sitten semmoista
alueen liikenneyhteyksien virittämistä, että me saadaan bussit kulkemaan oikeasta kohdasta ja oikeisiin aikoihin, osataan tehdä pysäkit oikeisiin paikkoihin, on parkkialueet hyvin hollilla ja sitten ihan tämmöisiä tilaa, että tilaa on niin oikeassa paikassa. Jos ajatellaan, että sinne tulee kuitenkin kohtuullisen iso karavaanialue ja sitten sinne tulee isot tapahtuma-alueet, että tavallaan tämmöinen sisäinen liikenne siellä alueen sisällä on sujuvaa. Mä luulen, että se ei kerralla mene putkeen, vaan niitä joudutaan säätää sitten ajan mittaan. Kyllä. No tälleen markkinoinnin ammattilaisena ja somevaikuttajana mä haluan kysyä tämmöisen kevyemmän kysymyksen, että sitten kun Zeniitti avautuu kunnolla, siellä on valmista, ja jos sun pitäisi ottaa siellä tämmöinen täydellinen Instagram-kuva, niin missä se otettaisiin ja mitä siinä kuvassa olisi? Avajaispäivänä. Esimerkiksi. No mulla on 2 vaihtoehtoa. No, ensimmäinen on se, että ensinnäkin siinä on se iso järvi, niin mä menen uimapattilla sinne keskelle järveä ja otan siitä kuva. Kuulostaa hyvältä. Joo, se on semmoinen ensimmäinen, kun Zeniitistä paistaa aurinko. Joo. Sitten toinen, meillähän syntyy sinne, että me ollaan tehty tämmöinen putous. Mä en tiedä, onko Ouluseudulla kuinka korkeita putouksia, mutta meillä tulee semmoinen vajaa 10 metriä korkea vesiputous, joka itse asiassa siellä jo on. Eli kun sinne valumavesiä tulee aika isolta alueelta myös niin jonkin verran, niin meillä on hyödynnetty sitä, ja jotka ne kallioseinämät aika korkeat siellä, niin yhden kallioseinämän kautta niin sinne tulee tämmöinen vesiputous, niin mä otan siihen retkieväät siihen nurtsille ja istun siinä putouksen äärelle ja kuuntelen, kun vesi lorisee ja linnut laulaa ja eväsleipä maistuu. Kuulostaa hyvältä. Mulla tuli mieleen tämmöiset, mitä on Balilta otettu, semmoisia vastaavia kuvia, että siellä on vesiputous, niin tuli tämä sama mielikuva. Joo, se on hyvin vastaava, mikä tuossa pystyy sitten kokemaan. Kyllä, just näin. Eli taisit juuri kuvata sen, että mikä sun lempipaikkas tuolla Zeniitissä tulee olemaan. Niin, mä luulen, että mä uskoisin, että moni muukin, ja ehkä ne kansainvälisetkin vieraat, niin yksi asia, mikä tuonne houkuttelee, on sitten se kuitenkin, että siellä täytyy olla riittävä rauha. Ja se luonto täytyy kokea siellä paikan päällä. Ja tuolla alueella se on kuitenkin yllättävän iso sitten alueena, niin mä uskon, että me pystytään sitä kokemusta myöskin siellä tuottamaan. No tässä kohtaa halutaan kiittää sua, Tuomas. Tästä sai upean kokonaiskuvan siitä, että mitä Zeniitti on ja mihin suuntaan Kempele tähtää. Haluatko kertoa vielä, että mistä Zeniitin matkaa voi seurata? No paras tapa ehkä seurata sitä on seurata Zeniitin nettisivuja zeniittikempele.fi. Ja toki me kunnan kaikissa viestintäkanavissa aina, kun on uutta tiedotettavaa, niin tiedotetaan. Ja meillä tulee myös tälle alueelle sitten, kun alue kehittyy ja on valmiimpaa ja investointeja sinne tulee, niin meillä tulee omat kanavat toki tälle Zeniittikempelelle. Että mä uskon, että me kyllä tavoitetaan viestinnällä aika laajasti ihmiset, että käytetään kaikki mahdolliset keinot. Kyllä. Ja nythän me ollaan, jos joku haluaa tulla tässä vaiheessa enemmän keskustelemaan, niin me ollaan mukana Oulun asuntomessuilla nyt heinä-elokuussa ja meillä on siellä standi ja meillä on painopisteenä siellä erityisesti Zeniitti, joten tervetuloa käymään siellä standilla. Meillä on joka päivä siellä 2-3 henkilöä vastaamassa kysymyksiä ja kertomassa, mikä juttu tämä on. Mahtavaa. Hei, sait kyllä tosiaankin vakuutettua sekä meidät että kuulijat siitä, että on tulossa ihan mahtava huippuuutuus ja hieno alue tänne koko meidän aluetta varten. Kiitos paljon. Kiitos kun kuuntelit ja muista tutustua lisää www.zeniittikempele.fi. Seuraavassa jaksossa me sukelletaan syvemmälle alueen suunnitteluun ja rakentamiseen. Pysykää siis kuulolla.